Ne aallot siinä pikkusen pelottaa. Ooppa siellä kauhean rohkea. Ei se noin kamala ollut. Ei. On se pennu elämässä kyllä, voi vitsi, kun on uusia asioita. No nyt uskaltaa ottaa keppi. Oh, tänne! Tule! Ei ole todellista, miten sinulle kävi. Hyvä. Voi hyvänen aika, nyt se ei kyllä pavellut täällä. Sysi pikkunen. Ei sais nauraa, mutta sehän oli hieno ensiuinti, et oo tosissas. Voi että. Tule tänne niin. Hyvä, hienosti kävi uima. En mä voi kyllä nauraa sinulle nyt. Tulepa tänne näin. Noin. Voi.